Vätsäri, tuo kirotuista kivisistä erämaasta viho viimeisin. Eli Vätsäristä pieni opas. Eli olen tässä tehnyt oppaan jo Inarijärvestä ja Finnmarkista ja nyt sitten ajattelin vielä sen verran heiluttaa huuliani, että teen Vätsärin erämaasta pienen oppaan. Se on niin hieno paikka, että se ansaitsee oman oppaansa. Mä kuvitan tämän jutun pääsäännöllisesti vuoden 2009 vaelluksella, minkä mä tein Vätsäriin. Se vaellus oli tuolta Semekurtan poroerottulaidasta Rajapään autiotuvalle ja sitten takas. Ja mä käytän sitä matskoa pääsääntöisesti tässä kuvitusmateriaalina. Eli jos se näyttää vähän vanhahtavalta materiaalilta, niin se johtuu siitä. Tekniikka on kuitenkin kameroskin mennyt jo pikkasen eteenpäin tässä vuosien saatossa. Mutta siitä, miksi Vätsäriin, miksi mennä sinne kivien sekaan pilaamaan elämänsä. Mun mielestä Vätsäri on näistä Lapin erämaasta omalla tavallaan ainutlaatuisin ja monipuolisin. Sieltä löytyy avotunturia, löytyy metsäosuutta, rotkoja ja soitakin varmasti jossakin löytyy. Mä en ole itse törmännyt mihinkään pahoihin suohon siellä, mutta varmasti siellä on jokia, pieniä lampia, isoja järviä, todella monipuolinen paikka. Ja mun mielestä se on Vätsärin se, niin kuin se hienoin ominaisuus. Eli siellä on monenlaista menoa löytyy. Tässä on vähän tätä meidän reittiä, mitä me ollaan menty. Tuolta poroerotusalueelta lähettiin. Ja sitten käveltiin sieltä tonne autiotuvalle, jossa oltiin eka yö. Se oli ekan illan satsi. Sitten sieltä käveltiin tosta tonne Tuulijärven rantaa pitkin. Aina tonne Isorovijärvelle asti koko satsia. Yletettiin toi tuulipäämistö. Sitten oli hienoja kuvia. Sitten tuolta Isorovijärven eteläpuolelta käveltiin tosta Välisjärven tosta välistä ja jäätiin tuonne Taimenlammelle yöksi. Ja sitten sieltä käveltiin tonne Rajapään autiotuvalle. Vätsäri sijaitsee Ylä-Lapissa. Sevettjärven baarista kun katsoo Sevettjärven yli, niin Vätsäri on siellä toisella puolella. Eli täältä etelästä katsottuna Sevettjärven baarin oikealla puolella. Kaikki tietää, missä on Sevettjärven baari, niin siksi tämä oli kaikkein paras ilmaus tälle asialle. Inarijärven yläpuolella. Kaunis erämaa. Mä en osaa ehkä sitä itse, tai yritin, että miten sen nyt kiteyttää sitä Vätsärin, niin en osannut sitä oikein muotoilla mitenkään. Sitten mä löysin semmoisen tekstipätkän tuolta netistä, minkä mä ajattelin lukea. Eli tämä on tämmöinen kuin luontoon.fi-sivulta otettu pätkä, ja mä printtasin sen ihan, jotta ei tarvitsisi muistella ulkoa, niin mä luen tämän pätkän täältä. Eli näin sanotaan luontoon.fi-sivulla. Pinta-ala on 1550. Nonni, sieltä tuli villieläimet pilaamaan mun videon. Onko nälkä vai tulitko hakemaan hellyyttä? Siinä on tiikeri, 16-vuotias kissa. Vai haluatko lähteä Vätsäriin joskus mukaan? Siellä on kuukkeleita ruuaksulla. Otetaan tuosta kissan kehräistä nauhalle. No niin, uusi yritys. Kissa on saatu ruokittua. Tuossa se lipoo huuliaan. En ole enää kiinnostava ihminen hänen mielestään. Eli luontoon.fi. Luonto.fi-sivulla sanotaan näin Vätsäristä. Pinta-ala on 1554 kilometriä ja perustettu 1991.
Vätsäri on luonnoltaan karu ja kivinen mäntymetsien, soiden ja vesien mosaiikki. Erämaan koillisosa, varsinainen Vätsärin ylänkö, kohoaa puuttomaksi tunturiselänteeksi. Alueen tunturikoivikot tuhoutuvat 1960-luvulla tunturimittarin toukkien syötyä puut lehdettömäksi, mikä lisäsi alueen karuutta entisestään. Retkelijän kannalta erämaa on vaativa vaikeakulkuisuutensa vuoksi. Sen louhikkoihin ja lampien labyrintteihin ei kokemattoman kulkijan kannata lähteä. Ja tämä on mun mielestä ihan hyvä luonnehdinta tuosta Vätsäristä. Mä itse lisäsin siihen sen verran, että mun omat reissut, mitä mä oon sinne tehnyt, niin mä en ole kokenut sitä ihan järkyttävän kiviseksi. Että noin mun reitit on sattunut menemään kaikkein pahimpien kivikkoiden ohi jostain syystä. Mutta siellä on tosi kivikkoisia paikkoja, varsinkin joidenkin järvien rannat on sellaisia, että kannattaa kävellä vähän kauempana sieltä järvien rannoista. Mä itse tykkään kävellä Vätsärissä sen takia, koska se on maapohjaltaan kova, eli siellä ei ole ihan älyttömästi soita, samalla tavalla kuin esimerkiksi Kaldivissa on. Mun mielestä kaikkein veemäisin maasto on semmoinen, mikä upottaa, on märkää, suomainen ja sitten paljon tuommoista pajukkoa ja sellaista, mikä tarttuu jalkoihin. Mutta nämä on toki jokaisen retkeilijällä on vähän omat speksinsä, mistä tykkää mennä. Mutta Vätsärissä tarvii hyvän suunnistustaidon, se on oleellinen. Niitä semmoisia pieniä lampia siellä on tosi paljon ja paljon joutuu kiertelemään paikkoja. Ja sitten siellä puustossa on vähän huono näkyvyys, eli kannattaa mennä aika pienillä siirtymillä sitten aina eteenpäin. Ja toinen kissa lipuu sieltä keittiön kohti. Näköjään on se aika päivästä, kun vatsaa kurnii. Mutta sitten, jos menee Vätsäriin, niin mistä lähtee liikkeelle? Mä oon itse lähtenyt Vainosrannasta ja sitten Semekurtan poroerottelupaikalta ja sitten tullut veneellä joskus sieltä Inarijärven puolelta. Ne on ne, mistä mulla on itse kokemusta. Se Vainosranta on tuolla Kirakkajärven muistaakseni rannalla ja siinä on porotila Toni Sanila on siinä myöskin, että jos haluaa saada hyvää murkina ja majapaikka, niin siinä vieressä löytyy sitten semmoinenkin. Siitä Kirakkajärveltä lähtee polku, joka menee Jankkilaan ja sieltä sitten pääsee tuonne Routasen kurulle, jos sinne haluaa mennä, niin aika helposti. Se on varmaan helpoin reitti tavoittaa Routasen kuru. Jos menee Solmusjärven autiotuvalle, niin sitten kannattaa mennä siitä Semekurtan poroerotteluaidan luota. Tämä Vainosranta ja Semekurtta on kumpikin semmoisia paikkoja, että sinne pääsee autolla. Eli se tie, mikä menee tuonne esimerkiksi Semekurtan poroerotteluaidalle, niin se on täysin autolla ajettava. Jopa mun pienellä Hondalla pääsee sinne ongelmitta. Eli se tie on hyvä ajaa ja sinne ei ole mitään ongelmaa. Auto voi jättää sinne Semekurtan poroerottelupaikalle. Siinä on hyvin tilaa autolle. Sitten kun tuosta Semekurtan poroerottelupaikalta lähtee, niin se on myös jotenkin ollut aika haastava. Mä oon 2 kertaa siitä mennyt ja kumpanakin kertaa lähtenyt vähän aluksi väärää polkua seuraamaan. Eli siinä kannattaa olla tarkkana. Eli mitenköhän se sanoisi? Siellä kannattaa pysyä poroaitojen sisällä. Eli siinä mennään koko ajan ensimmäinen kilometri melkein mennään poroaidan sisällä siellä. Eli ei lähde pois poroaitojen sisältä niin kuin minä teen. Kun mieli haluaa heti pois vankilasta, niin ei lähde heti siitä ekasta urasta, mikä näyttää, että tuossa menee polku. Se ei ole se. Vaan tuo Solmusjärven autiotuvalle menevä polku on mönkiä polku. Se on selkeästi näkyy maastossa. 2 uraa menee näin. Lähtee seuraamaan sitä. Mulla on tuossa Solmusjärvestä oleva video, niin näkee suunnilleen, miltä se näyttää. Sitten jos menee Inarijärven puolelta Vätsäriin, niin vaihtoehtoja on useita. Ja siinä moni kanotti-tyyppi menee tuolta Surnuvuonosta ja sitten vetää sen Surnujokeen. En muista, oliko Surnujoki vielä kanotilla vedettävä vai miten ne meni, mutta sieltä menee sitten pääsee reittejä pitkin syvällekin Vätsäriin. Toinen vaihto on sitten, että menee tuonne Suolisjärven pohjoispäähän ja sieltä Tuulijärvelle esimerkiksi. Eli tuonne Suolisjärven autiotuvalle veneellä ja siitä saa vielä rodottua veneen sitten Suolisjärvelle ja ajelee sinne päähän ja sieltä pääsee luikertelemaan sitten
kans lampia pitkin, aika pitkällekin. Ja sitten semmoinen, mikä mua itse kiinnostaa, niin jos tommonen backraft-seikkailu. Eli sitten jos backraftin kanssa lähtee tommosen kevyen 3-kilosen systeemin kanssa liikkeelle, niin sitten vaihtoehtoja on paljon enemmän, kun pystyy kävelemään pidempiä matkoja. Eli paljon vaihtoehtoja on myöskin sitten tulla sieltä eri reittejä. Vätsärissa on jonkun verran reittejä valmiina, eli sieltä löytyy aika paljon polkuja, varsinkin alkumatkasta. Eli siellä kannattaa, sit kun menee suunnistaan, niin olla aika tarkkana, että mitä polkua pitkin lähtee seuraamaan. Eli siellä on aika helppo lähteä väärää uraa pitkin, niin siinä kannattaa olla tarkkana sitten, että ei tarvi edestakas hirveästi juoksennella. Että ainakin mulla on pari kertaa käynyt silleen, että on lähtenyt niin pikkasen väärää. Mutta polkuja on ja niitä kannattaa käyttää, se nopeuttaa liikkumista, jos haluaa päästä nopeasti paikasta toiseen. Vätsärissä on 3 autiotupaa, eli siellä on Rajapää, Sollomusjärvi ja sitten se Suolistaipale tai Suolisjärven autiotupa, millä nimellä se nyt sitten liikkuukin. Näitä kannattaa hyödyntää ehdottomasti, jos tulee kohdalle. Eli esimerkiksi tuo Sollomusjärvi on erinomainen ensimmäisen päivän kohde, kun kävelee tuosta Semmekurtasta. Jos sinne on vaikka bussilla tullut illalla, bussi on siellä joskus, oliko se nyt 7 aikoihin illalla vai 6 aikoihin, niin siitä ehtii just autiotuvalle mukavasti ja keittelemään kaakaot ja syömään. Toinen vaihtoehto on sitten, tai sanotaan henkisesti loistava vaihtoehto on Rajapään autiotupa, eli kävelee Rajapään autiotuvalle ja takas. Rajapään autiotupa on just sopivasti siellä puolesvälissä ja se sijaitsee avotunturissa. Se on mun mielestä hieno paikka. Itse tykkään avotunturista paljon. Ja matkalle, kun sinne kävelee, niin siinä on tosi hienoja paikkoja. Siellä on Tuulipään ja Äälisselän kallioita ja niin kuin vähän tunturia. Ja se menee välillä tunturissa ja välillä ei. Ja sitten siellä on tosi kauniin näköistä paikkoja siellä Äälisjärven rannolla ja näkee pitkälle ja äärimmäisen mukava kävellä mun mielestä. En kokenut sitä mitenkään kivikkoiseksi tai semmoista. Mutta autiotuvissa on hyvä puoli, sieltä löytyy kaikki vessat ja kaasut ja kaikki muuta. Ja tuolla Rajapäällä on tullut jopa autiotuvan vessakin testattua. Paskareissulle menossa. Siinä näkyy mun kohde. Mä aion tutkia, minkälainen on tää saniteettitila tämmöisessä autiotuvassa. Ei muuta kuin mennään sinne. Tää on suorastaan luksusta, kun pääsee tämmöiseen mestaan. Tää on hieno. Tää on se paikka, mihin kuninkaatkin menee yksin. Oho, vähän tulee tuoksua. Jos suodaan miehelle työrauha, niin pistetään kamera pois vähäksi aikaa. Nähtävyyksistä Routasenkuru on varmasti kaikkein tunnetuin. Se on hieno kuru, ihan kuin joku jättiläinen olisi vetänyt kynnellä halkeaman maahan. Ja se kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa, se vesiputous. Mä laitan tähän päälle kuvia tuosta siitä Routasenkurun putouksesta, mutta nuo kuvat latistaa sitä tosi paljon. Kamera ei kerro koko totuutta, että se on käytännössä, tai paikan päällä se on hienomman näköinen paikka. Se Routasenkuru on aika haastava kulkea, jos se rantoja pitkin haluaa mennä, eli kannattaa miettiä, mistä siellä sitten menee. Käykö vaan pistäytymässä siellä täällä vai käveleekö sitten sitä kivikkoa pitkin siellä. Itse käytiin joskus silloin kalastelemassa siellä, että mentiin sieltä täältä sinne. Kiipeiltiin sinne alas kurulle heittelemään uistinta. Että kiipeillä saa kyllä, mutta se on mahdollista jostakin paikoista ainakin. Mutta Routasenkuru on lienee se kaikkein tunnetun paikka. Siellä kannattaa käydä katsomassa.
paikkoja ja ottaa pari valokuvaa. Mutta sitten vielä kalastuksesta. Vätsäri on myöskin hyvä kalapaikka. Siellä on järviä ihan tolkuton määrä ja osa niistä on hyviä paikkoja ja osa sitten vähän huonompia. Kalastusluvat saa Metsähallituksesta. Mun pitää luntata tästä. Eli se luvan nimi on semmoinen kuin Inarin erämaa 1564. Ja tuolla Metsähallituksen sivulta löytyy myöskin kohdekartta ja se kannattaa käydä tulostamassa ja kaikki sitten muut infot, mitä sitä varten tarvii. Kun karttaa lukee, niin Vätsäri on siitä hauska paikka, että siellä kalastuspaikat on kirjoitettu karttoihin. Eli jos kartassa lukee Harrijärvi tai Taimejärvi tai Ahvejärvi tai mitä tahansa, niin yleisesti se tarkoittaa, että se järvi on nimetty sen yleisimmän kalalajin mukaan. Tai näin mä ainakin on tulkinnut asian. Eli kun mä oon itse käynyt Vätsärissä, niin mä oon käytännössä aina kun lukenut Harrijärvi, niin mä oon aina saanut sieltä myöskin harjusta. Esimerkiksi kun puhuin tuosta Rajapään autiotuvasta, niin Rajapään autiotuvan alapuolella on Harrijärvi, niin siitä on saanut kaloja ja se on siitä mielessä mainio kohde, että siitä on aika lyhyt matka sitten autiotuvalle paistamaan kaloja, eli siellä on hyvin puita, pystyy tekemään kalasakkat sitten hyvin, jos sattuu kalan siitä saamaan. Eli semmoista kannattaa ainakin kokeilla. Mutta näistä nimetystä järvistä, niin jos järvellä on Harrijärvin nimi, niin ainakin kannattaa pysähtyä ja heittää muutama heitto, että mahdollisuus kaloihin on ihan hyvä. Mutta ongelma tässä on tietysti se, että kaikki tietää tämän saman asian. Eli koska ne lukee kartassa, niin kalastuspainettakin näissä paikoissa sitten on jonkun verran. Ja se näkyy rannoissa myöskin sitten paksuina polkuina ja semmoisena. Eli ihmisiäkin on käynyt. Eli jos mun pitäisi sanoa, mikä on Vätsärin paras kalapaikka, niin ne on sitten kuitenkin ne muut paikat. Eli ne nimettömät lammet ja järvet jossakin. Niitä pitää vaan sitten itse lähteä tutkimaan ja heittelemään ja etsimään, että löytää ne itselle hyvät pelipaikat. Sitten nuo Vätsärin isot järvet, Äärisjärvet ja kaikki tämmöiset, ne mainitaan aina noissa nettikeskustelussa. Isosjärvissä on se hyvä puoli, että Isosjärvissä on aina kalaa ja Isosjärvissä on myöskin isoja kaloja. Mutta huono puoli on se, että Isosjärvissä kalat pääsee myöskin sitä kalastajaa karkuun. Eli kun rannalta kalastaa, niin jos isosta järvestä meinaa saada isoa kalaa, niin pitää olla vähän tuuria, että ne osuu kohdalle. Sen takia mä yleensä keskityn itse vähän pienempiin paikkoihin. Pienemmissä paikoissa saa helpommin kalaa ja paremmin kalaa. Mutta sitten perhokalastus Vätsärissä. Vätsäri on perhokalastajalle aika haastava paikka. Siellä on aika vähän tommosia isoja jokia. Toki tommosia pieniä puromaisia ja tommosia semi-isoja, no ei ne nyt isoja ole, mutta tommosia pienehköjä jokia siellä on jonkun verran. Mutta mulle itsellä niistä nyt kauhean hyvä kuva on jäänyt. Niissä kannattaa toki kalastaa, kun käy, että koskaan ei tiedä mitä sieltä löytyy. Mutta perhokalastajalle sanoisin, että Vätsäri on vähän haastava paikka. Kaikki kalat, mitä mä oon saanut, jos puhutaan nyt noista Harrijärvistä, niin ne on tullut sillä tavalla kalat, että ne on virvelle heittänyt ja maksimiheittoja on aina joutunut heittämään, että kalan saa. Mutta toki perhokalastuskin on siellä mahdollista. Olen sitä siellä harrastanut ja joskus jopa onnistunutkin, mutta sanoisin, että se on kuitenkin enemmän järvikohde ja järvikohde vielä sillä tavalla, että vielä suosii virvelin heittoa ehkä enemmän kuitenkin. Mutta tämmöistä Vätsäristä. Tästä maasta löytyy varmaan satoja Vätsärin kävijöitä, jotka on käynyt siellä enemmän kuin minä. Mutta tässä on jotain niille, ketkä haluaa päästä alkuun, että mistäköhän se kannattaisi lähteä ja mitä tehdä, niin tässä vähän teille sitten infoa. Mutta ei mulla muuta. Tykätkää kanavasta ja laittakaa kommentteja tonne, jos haluatte jakaa Vätsäristä jotain tietoa muillekin, niin ihmiset varmaan niitä lukee ja palataan taas asiaan jonkun toisen aiheen tiimoilta. Morjens!